Me tässä ryhmässä mietittiin yleisellä tasolla tätä videon tuottamista ja sitten me mietittiin vähän teemoittain, että mihin tämä video soveltuisi. Ja ihan tämmöisenä yleisenä ajatuksena nousi esiin se, että video itsessään ei voi olla se itse tarkoitus. Eli aina pitää miettiä se sisältö ja mitä se palvelee ja miten se hyödyttää sitä opiskelijaa. Eli sisältö edellä ja video on vain yksi menetelmä monien muiden menetelmien joukossa. Joo, mä pohdin täydennyskoulutuksen osalta, missä tilanteessa voitaisiin käyttää videota, niin erilaisissa ohjeistuksissahan se olisi aika hyvä. Ja meillä on todella monenlaisia ryhmiä, joille täytyy Moodlen käyttöä opettaa, niin siihen olisi erittäin hyvä vaatia todella hyvä video, semmoinen, joka kerralla sitten kertoo kaiken, mitä he tarvitsevat. Ohjeistuksesta ylipäätään juteltiin sitä, että kun ne ohjeistukset olisivat sellaisia, joita voisi hyödyntää kaikissa koulutusohjelmissa, että ne tehtäisiin sitten ammattimaisesti ja niin, että ne olisivat saatavilla, niin niihin ei yksittäisen opettajan enää tarvitse palata. Noin muuten niin pohdittiin, että videot voi mahdollisesti tuoda opiskelijoille semmoista lisää motivaatiota asioiden suorittamiseen eri tavalla, mutta sitten samaan hengenvetoon muistutettiin myöskin sitä, että ammattikorkeakoulussa täytyy oppia myöskin akateemiseen ajatteluun ja kirjoittamiseen. Ja se ei taas ihan kaikilta osin onnistu videolla. Ja lukeminen toinen juttu, että saadaan sitä erilaista lähdeaineistoa käyttöön ja sitä kautta opitaan kriittisiksi ajattelijoiksi. Pohdittiin myös opinnäytettyä prosessia, että koko HAMKin tasolla tämä prosessi olisi hyvä avata semmoisina videotietoiskuina vaiheittain. Ja tämä taas tehtäisiin tosi laadukkaasti ja ammattitaitoisten ihmisten toimesta, että se palvelee kunnolla meidän kaikkia opiskelijoita ja myöskin opettajia. Ja sitten jokainen koulutusohjelma voisi täydentää omien tarpeittensa mukaan sitten omia käytänteitä.